Täällä ollaan meidän kodissa Villa Murusessa Vuokatissa Nuasjärven rannalla. Pitkäaikainen haave toteutui, että omakotitalosta haaveiltiin kauan ja nyt on sitten ihana istua valmiissa kodissa. Fiilikset on mahtavat asua omassa talossa. Reilu vuosi meni rakentamiseen ja päästiin sitten muuttaa ja nyt ollaan kohta puoli vuotta asuttu omakotitalossa. Joo, kaikin puolin tosi mukava projekti ollut. Ja nyt meillä on aurinkopaneelitkin katolla. Mehän päätettiin silloin jo heti kun lähdettiin taloa suunnittelemaan, että meille tulee aurinkopaneelit ja yritetään sitten sitä kautta saada talon sähkönkulutusta meille pienemmäksi ja ennen kaikkea ollaan saatu tätä ison talon kulutusta sillä aurinkopaneelijärjestelmällä niin paljon fiksummaksi ja sitten meillä on myös sähköauto, niin kesäaikaan tulee myös siihen sitä aurinkoenergiaa, niin on edullisempia kilometriä. No, aurinkopaneelien asennus sujuu loistavasti. Se oli 1 päivä. Meillä oli 2 asentajaa täällä ja kaikin puolin aivan supertehokkaita poikia ja oli ihailtavaa, miten kaikki johot laitettiin viimeisen päälle piiloon ja työn jälki on loistava. Sovelluksen kauttahan pystyy sitten hyvin seuraamaan sitä aurinkopaneelien tuottoa ja kyllä siellä aurinkoisina päivinä on melkein 70 kilowattia tullut tuossa kesäaikaan, niin se on sillä tavalla iso tuotto ja sillä on saatu koko talon sähkökulut katettua ja sitten on jäänyt myös sitä sähköä hieman yli. Ollaan oltu todella tyytyväisiä Power of Sunin palveluun kaikin puolin. Et lämmöllä voidaan kyllä suositella aurinkoenergiaa ihan jokaiselle. Kyllä, ja meillä on ollut semmoinen avaimet käteen paketti sieltä. He on tehnyt kaiken suunnittelusta toteutukseen ja kaikki paperityöt on tehty, niin ei ole tarvinnut itse kuin nauttia. Power of Sun. Kohti loistavaa kotia.